Noora Vuorela ja Laura Rantanen, ensinnäkin isot onnittelut, 3. Suomen mestaruus putkeen. Miltä se on maistunut? Oikein hyvältä on maistunut. Joo, on maistunut kyllä. Tuliko sitä juhlittua pitkään? Ei sitä näin vanhana enää kauhean pitkään jaksa juhlia, muutama päivä. Joo, jotkut varmaan juhli pidempään. Teidän osalta tämä oli samalla myös viimeinen mestaruusjuhla, sillä teidän komeat pelaajaurat päättyy. Joko siihen on kerkeä tottumaan, että nyt se on ohi? Haluatko sä vastata? Joo, no ihan hirveästi ei ole kyllä ehtinyt ehkä miettimään vielä ja sisäistämään asiaa, että sanotaan, että kyllä tässä varmaan hetki vielä menee, että en ole ehtinyt hirveästi miettiä. Joo, aika samat fiilikset, että ei sitä ole kyllä ehkä vielä tajunnut sillä lailla, että nyt se oli niinku oikeasti siinä, että ei ole enää mitään treenejä tai muita, mutta varmaan tuossa kesän jälkeen. Te olette ollut Tepsin mukana todella pitkään. Olette ollut mukana niissä vaiheissa, kun ollaan taisteltu liigapaikasta ja ollaan jäänyt pelataanko liigaa Turussa. Ja te olette kulkenut sen matkan aina sinne mestaruuksiin asti. Niin miten te itse kuvailisitte sitä matkaa? No niin, tosi paljon on tapahtunut ja paljon erilaisissa joukkueissa saanut olla mukana ja niin kuin sanoit, niin on pelattu kausi ykköstivariin ja noustu sieltä ja ollaan oltu karsinnoissa monta kertaa ja säilytetty liigapaikka ja nyt sitten nämä viimeiset vuodet oltu sitten nostelemassa pyttyä, niin aikamoinen matka. Paljon on tapahtunut. Joo, samaa mieltä, että aika paljon ollaan tässä nähty, että koko uramme ollaan Tepsissä pelattu ja aikamoinen vuoristorata se on välillä ollut, mutta nyt on ollut muutamat 3 vuotta aika hienoa olla osa tätä joukkuetta ja niin tietysti myös muinakin vuosina, että ei se sitä ole, vaikka ei ole tullut menestystä, niin ei se sitä tarkoita, mutta hieno matka on ollut. Silloin kun te ensimmäisen kerran tulitte Tepsiin pelaamaan, niin osasitteko te ajatella, että tulee näin hienot urat? No ei sitä varmaan. Totta kai sitä aina pienenä tai nuorena tyttönä haaveilee pitkästä ja niin kuin hyvästä urasta ja semmoinen tuli, mutta hieno juttu. Joo, mä en muista enää kysymystä. Jotain meidän urasta. Teillä on tosiaan, silloin kun tulitte, niin No niin. Osaisitko, Laura, ajatella, että susta tulisi Tepsille ja suomalaiselle salibändille ylipäätään niin iso pelaaja, kun susta on tullut? Niin, tietysti aina sitä, tai mä ainakin ajattelin sillä lailla, että mä haluan pelata niin kauan kuin se on hauskaa ja toki se oli myös viimeinen kausi, se oli hauskaa ja varmasti olisi hauskaa edelleen, mutta kyllä ikä tulee vastaan ja aika paljon ollaan tunteja vietetty hallilla, että nyt on kyllä aika keksiä jotain muuta elämässä. Noora, sut on valittu monesti parhaaksi maalivahdiksi ja olet saanut kuukauden parhaan pelaajan palkintoa ja milloin mitäkin. Osasitko silloin nuorempana ajatella, että susta tulee näin hyvä maalivahti? No mä oon kyllä ollut aina tosi itsevarma ja tiedostanut, että oon ihan hyvä pelaaja, mutta en mä nyt ehkä ihan näin osannut ajatella kuitenkaan, että hyviä plussia ollut tässä ura-aikana nämä menestykset myös. Urheilijoista monesti keskustellaan siitä, että voiko siellä ihan korkeimmalla huipulla lopettaa, vai onko se nimenomaan se paras vaihtoehto, että lopettaa siihen mestaruuteen, jota on tavoitellut. Niin miten te itse näette, että oliko tämä nyt se täydellinen paikka lopettaa? Kyllä. Niin. Kyllä, joo, ehdottomasti. Kotiyleisö edes mestaruus, niin mikä sen hienompaa. Kyllä. Huipulla on kivempi lopettaa. Ja että se on oma päätös se lopetus, eikä esimerkiksi tule jotain loukkaantumista ja muuta. Että kun meilläkin ikä on jonkin verran, niin nyt saatiin ihan omalla päätöksellä lopettaa ja mestaruuteen, niin mikä sen parempaa. Niin, oltiin onnekkaita siinä mielessä. Kuinka on tuommoista lopettamispäätöstä joutuu pohtimaan? No mulla ei ihan hirveän kauan, että varmaan niin kuin 2 vuotta, 3 vuotta ehkä ollut semmoisia ajatuksia, että, niin kuin, että onkohan elämää salibändin ulkopuolellakin, mutta sitten se tulee kyllä aika selkeästi, tai tuli mulle ainakin.
Joo, mulla on aika sama. Että muutaman vuoden on tässä ehtinyt ajatella, että haluaisi ehkä jotain muutakin elämässä tehdä tai ehkä vapaa-aikaa niin kuin myös muuhun elämään. Ja muutaman vuodesta on tässä ajatellut ja sitä kohti menty, että se on just tämä kausi, mihin se loppuu ja nyt se sitten loppuu. Joko on tullut jotain ajatusta, että mitä se olisi siellä penkin takana sitten jatkossa? Ei vielä ainakaan. ei musta ole valmentajaksi. Joukkuelajeissa joukkueen merkitys on iso, mutta myös yksilöt pystyy tekemään isoja ratkaisuja ja jättämään oman jälkensä joukkueeseen. Ja tietenkin myös läheisille teidän ura on ollut hieno matka, joten mä keräsin vähän joukkueen kavereilta ja läheisiltä ihmisiltä ajatuksia teidän urasta ja te saatte nyt katsoa tässä pienen videon. Mm-hmm. Kiitos naiset näistä vuosista liigakarsinnasta Suomen mestaruuteen asti. Oli hieno tie teidän kanssa. Ei muuta kuin tsemppiä jatkoon. Lätty ja Noora. Te olette molemmat hauskoja ja mahtavia tyyppejä. Vielä viimeiselläkin kaudellanne liidasitte joukkueen mestaruuteen. Meiltä isot tsempit tulevaan. Molempien teidän peliura on ollut tosi hieno ja on ollut hienoa päästä seuraamaan sitä joukkuekaverin vierestä joksikin aikaa. Ja tosi paljon tsemppiä teille molemmille tulevaan. Olette molemmat huipputyyppejä ja pelasitte upeat urat. Tsemppiä molemmille jatkoon. Noora, absoluuttinen peluri. Huikea kilpailija. 3 vuotta tässä sain olla sun kanssa tehdä töitä ja aivan uskomaton kilpailupää, uskomaton persoona. Sinällään meille kaikille ikävää, että pelit jäänyt tähän, mutta on ollut kyllä ilo ja kunnia saada tehdä nämä 3 vuotta töitä sinun kanssa. Hyviä eläkepäiviä. Kiitos kaikesta. Oli ihan mahtavaa pelata nämä vuodet teidän kanssa samassa joukkueessa ja kaikkea hyvää tulevaan. Moi Laura. Mä tiedän, että sä et ois ikinä halunnut lähteä pois treeneistä, mut nyt on aika. Ei vaan enää riitä. No ei. Vaan mä haluan kiittää sua kaikista näistä vuosista, mitä ollaan saatu pelata yhdessä. Mitään en vaihtaisi pois. Sä tiedät. Moi Noora. Sulla on aivan uskomattoman upea ura takana. Ja mä oon ihaillut sua ihan pienestä tytöstä asti. Ja oli pienen tytön unelmien täyttymys päästä pelaamaan muutama kausi vielä sun kanssa. Ja mä oon oppinut sulta todella paljon. Ja arvostan sua paljon ihmisenä ja urheilijana. Ja tsemppiä jatkoon. Noora ja Lätty, te olette tehneet hienon ja kunnioitettavan uran salibändin parissa. Teiltä löytyy iso mustavalkoinen sydän ja te olette ollut johtavia pelaajia meidän joukkueessa joka vuosi ja te olette myös näyttänyt, millaisia pelinaisia te olette kansainvälisesti. Henkilökohtaisesti mä oon myös etuoikeutettu, että mä oon saanut pelata teidän kanssa 10 vuotta ja saanut kasvaa niin pelaajana kuin ihmisenäkin siinä teidän rinnalla. Kiitos yhteisistä vuosista ja ennen kaikkea oikein ihania ja todellakin ansaittuja eläkepäiviä molemmille. Iso kiitos. Lätty, ihan huikea ura takana ja kaikki pelit Tepsissä. Ei ole aina ollut kovin helppoja vuosia, mutta sä oot ollut yksi niistä, joka on uskonut, että kovalla työnteolla voidaan jotain hienoa saavuttaa ja ennen kaikkea oot varmasti yksi kovimmista kautta aikojen kovimmista maalintekijöistä tässä sarjassa ja sitten vielä tyyppinä ja pelaajana niin vaativa, välittävä, mutta ennen kaikkea todella positiivinen johtaja ja oot pitänyt huolen siitä, että tässä joukkueessa on hauska valmentaja ja hauska pelata. Hyviä eläkepäiviä. Noora, niin kuin tiedät itsekin, niin ei ole kovin monesta pelaamaan huipulla, harjoittelemaan ammattimaisesti ja tekemään töitä ja opiskelemaan siinä samalla sekä vielä kasvattamaan pieni lapsi maailmaa, että arvostus on todella korkea meikäläiselle ja tässä meidän joukkueessa varmasti joukkueen ulkopuolella. Ja maalivahtina on ollut kyllä sillä tavalla aina helppo tapaus, että mitä kovempi peli on ollut edessä, niin sen enemmän saa sinne tolppien eteen olet halunnut mennä ja voittaa pelin ja henkisesti todella kova tapaus, että aina kun sä oot sinne kentälle astelun, sä oot tiennyt, että sä oot paras ja se itseluottamus on kyllä aina tarttunut
myös koko joukkueeseen. Nyt nauti ansaitsemastasi vapaa-ajasta ja keskity muihin asioihin. No niin, tervehdys Laura tyttäreni. Kausi 23-24 on reilu viikko sitten tullut päätökseen ja sieltä tuli hienosti joukkueelle 3. peräkkäinen Suomen mestaruus ja samalla sun 3. peräkkäinen Suomen mestaruus ja muita Suomen mestaruuksia ei sulla olekaan, mutta hienoja saavutuksia on myös muita ja paljon on tullut pelejä taakse sinne vyölle. Siellä on kaudesta 2009 asti olet Turun Paloseuraa edustanut ja mielestäni kunniakkaasti ja hyvällä moraalilla olet tehnyt töitä ja olemme siitä äidin kanssa tosi iloisia, että olet jaksanut näinkin kauan pelata ja se urheilukipinä on ollut vahva ja halu tehdä sitä urheilua hyvällä tasolla ja hienossa ympäristössä, hienojen pelaajien kanssa, hienojen valmentajien ja toimihenkilöiden kanssa, niin se on mikä sen hienompaa. Ja toivotetaan sulle hyviä eläkepäiviä nyt sitten äidin kanssa täältä Nousteelta sillä tavalla, että syksy kun tulee, niin kaivat huivin kaapista ja menet sitten mustikkamettään, etkä lähdekään hallille reeneihin, niin se menee kivasti se aika siinä sitten. Mutta keksit kyllä varmaan tekemistä ja ei muuta kuin kaikkea hyvää sinulle ja kaikille muillekin. Moi äiti. Moikka vai. Onnittelut upeasti salibändiurasta. Kiva kun vietit enemmän aikaa meidän kanssamme. Onnittelut urasta. Onnittelut. Onnea. Sieltä tuli melkoisia ylistyssanoja teille tärkeältä henkilöiltä ja tämän kauden pelikavereilta, niin mitä ajatuksia tuommoinen jättää? No aika sanattomaksi vetää, että tosi hienojen tyyppien kanssa ollaan saatu tässä töitä tehdä monta vuotta ja oma perhe ja lähipiiri siinä tukena, niin aika sanattomaksi vetää kyllä. Joo. Ihan kiva oli kuulla kaikilta. Tuntui kivalta. Kuten tässä nyt ollaan jonkin aikaa jutellut, niin teidän urat on ihan uskomattoman upeat mustavalkoiset. Mutta jos teidän pitäisi itse poimia yksi hetki tältä koko uralta, niin mikä on se teidän hetki, mitä te tuutte muistelemaan vielä vanhana siellä kiikkustuolissa? Kyllä se mulle on varmaan se ensimmäinen mestaruus. Kyllä, olin sanomassa samaa. Se oli jotenkin, mä itse asiassa just tätä selitin Mikolle kotona, että se fiilis oli kyllä jotain niin uskomaton, se eka mestaruus, että kyllä se on se. Loppuun. Saatte vielä ihan vapaa-valintaisesti sanoa omat ajatukset ja kommentit kaikille mustavalkoisille, jotka tätä videota katsoo. Kiitos kaikille, jotka on ollut mukana auttamassa ja kannustamassa ja mitä ikinä tässä uran aikana. Että korvaamatonta apua on saanut valmennukselta ja toimihenkilöiltä ja joukkuekavereilta erityisesti, että ilman teitä ei olisi ollut näin kiva päättää uraa. Sama kuin edellinen. Ihan tosi samat fiilikset, että tosi kiitollinen olen näistä kaikista vuosista ja vaikka on välillä ollut rankkaa, niin kyllä se on myös ollut tosi palkitsevaa ja haluan kiittää kaikkia tuesta ja kannustuksesta. Noora Vuorela, Laura Rantanen, koko mustavalkoisen yhteisön puolesta iso kiitos komeasta urasta ja kaikkea hyvää tulevaa. Kiitos.